sitä iltaa, kun laulet karaokea. Siinähän istuu ne kaksi naista. Tapasin sen pienemmän myöhemmin. Mentiin melkein naimisiin. Miksi te menneet? Hukkasin puhelinnumeron. Miksi et kysy numerotiedustelusta? En tiedä nimeä. Se kieltämättä vähän haittaa. Olen vankina täällä ikuisesti, myös hautausmaata kiertävät aidat, kun päättyisi viimein maallinen pesti. Mut syvempään kuitenkin maahan vain kaivat, pidän sinusta, mutten itseäni siedä. En tarvitse muita, sinusta en tiedä. Myönnän, jos mä lähden, sen teen vain itseni tähden. Mitäs nyt? Haluaisitko elokuviin?